No, mä oon käynyt Suomen valmentajien mentoriohjelman läpi ja on siis toiminut kymmenkunta vuotta itse asiassa aika tarkalleen mentorina, välillä ollut omia mentoriryhmiä ja välillä ollut pidempi tauko, että ei ole ollut, mutta olen käyttänyt mentoroinnisia apukeinoja. Mentorointi, jos nyt lyhyesti yrittää sitä kuvata, on rinnalla kulkija, jota ehkä itse olisin silloin nuorempana valmentajana kaivannut, että joku olisi kulkenut rinnalla ja kysynyt kysymyksiä ja ei kertonut vastauksia, vaan pistänyt minut ajattelemaan. Eli noin mä itse asiassa mentorointia ajattelen, että mun tehtävä on mentorina kertoa omasta elämästä tai mitä on kuullut muilta, ratkaisuja joihinkin asioihin tai miten itse on toiminut, ja jättää tilaa sitten mentoroitavalle itse pohdiskella, miten sitten sen omassa elämässään ottaa kiinni. Ja olen ilokseni huomannut, että tämmöinen joltain osin, niin kuin täällä lahtelaiskoripallossa esimerkiksi, menee sellainen, että on hyvinkin kokeneita ihmisiä nyt alkaa olla ja heitä pyydetään apuvalmentajiksi. Ihmisiä, jotka on tehnyt kädet kyynärpäitä myöden valmennushommissa, ovat kokeneet ja oppineet ja sitten heitä pyydetään apuvalmentajaksi, niin se on erittäin hyvä kehitys. Toivoisin, että se lisääntyisi, ja sehän vaatii myös siltä mentoroitavalta avoimuutta ja halua oppia asioita. Ja tietynlainen niin kuin, tommonen rinnalla kulkija on mun mielestä niin kuin kaikista paras. Paras termi kuvaamaan sitä koko juttua. Ja sitten mitä hyötyä mentoroinnista on, niin mun mielestä sillä on kaksi mahdollisuutta. Eli yksi, kehittää sitä ihan valmentajasubstanssia, eli olla ihan siellä kovissa tai pehmeissä asioissa kiinni, miten johdetaan ja muuta, mutta viedä sitä valmennusta eteenpäin. Ja sitten se toinen asia on elämänlaadun kehittämisessä, että hyvin usein olemme keskustelleet molemmista asioista valmentajan mentoroinnissa, mitä olen vetänyt, että molemmat puolet sieltä nousee ja on tämmöisiä läpimennoteemoja, ajankäyttö, oma valmentajauran kehittyminen, ne on ollut aika usein niin kuin keskusteluissa, mitä täällä Päijät-Hämeessä on vetänyt mentoriryhmiä, että ne on semmoisia, jotka usein nousee sieltä valmentajista, ja siis itse kun vedän mentorointia, niin ne kaikki ryhmät lähtee sieltä valmentajien tarpeista, mistä he haluavat puhua, ja se saattaa se tilanne muuttua siinä mentorointiprosessin aikana, mistä asioista halutaan keskustella, ja se ainakin itse hyväksyn sen, että niin sinne menee. Olen siis mentorina mentoroitavia varten.